Nyt on kiinni. No ei! Karkas! Joko! Joo, mennäpäs kahtomaan, sillä taitaa olla Jussilla lohi kiinni. No niin. Ota ottamassa mitä siellä Jussilla. Niin mikä siellä Jussi on? Kirjolohi. Kirjolohi siellä taitaa olla. Ja virtaa tuntuu riittävän siihen. Aika lähelle. Kirjolohi se siellä. Lohi joo. Niin se on muuten kuhakki, niin se on kuin joku torpedo nyt syksyllä. Joo. Toottapa sieltä. No niin. Semmonen sieltä tuli. Semmonen sieltä tuli. Ja valkoiseen perhoon. Perhoon se nasahti. Kolakos? Joo. Joo. Jussilla on tuossa perhovehket, mulla on tiellä sitten virvelin nokassa sitten liitsi. Mulla on oranssi. Mulla oli tuossa yksi kiinni, mutta se ei pysy. vkstore.fi. Seuraavassa jaksossa.